Hei! On tärkeää tietää, että hygieniapassi on tarpeen, jos työssäsi käsittelet pakkaamattomia, helposti pilaantuvia elintarvikkeita, kuten maitoa, lihaa ja kalaa. Tässä videossa kerron sinulle, mistä löydät tietoa alkavista hygieniapassikoulutuksista. Hygieniapassin voi saada vain Ruokaviraston hyväksymältä hygieniapassitestaajalta. Koulutuksen etsimisessä kannattaa aloittaa ruokavirasto.fin etusivulta. Valitse ylhäältä elintarvikkeet, sitten hygieniapassi ja sieltä luettelo hygieniapassitestaajista. Lopuksi klikkaa Avaa tästä testaajaluettelo. Luettelosta näet hyväksyttyjen testaajien yhteystiedot. Voit ottaa yhteyttä suoraan oman alueesi testaajaan ja kysyä häneltä alkavista koulutuksista. Voit myös etsiä testaajan oppilaitoksen tai yrityksen kotisivuilta tietoa alkavista kursseista. Lisätietoja voit kysyä myös meiltä koulutusneuvonnasta.